Tällä esineellä voit tappaa kenet tahansa. Jos joku muu sais sen, se tietäisi tuhoa. Etenkin jos se on tällä pelaajalla. Nyt mä aion kasata megatiimin. Fanit lyö. No, voi olla, Fanit lyö. Mä lähdin heti etsiin base-paikkaa. Voima. Mitä sulla on? Missä sä oot? Ei ole siinä yhtään mitään siinä toisessa. Sen ylipäänsä tulee jonkun kolmen tiimi. Josta me ei älä. Aina että vähän on puuta. Osaa meillä drawing standiin. Puuttaamisessa. Mä voin. Katsotaan tavallaan on sun serveri. Muistat, sinä ja Puppa tavallaan pääsitte nämä henkilöt. Okei, tehdään. Haluatko käydä luuttas sen nopea? Nyt saat vaikka näitä 2 villageria. Tässä tehdään semmonen nopea tekkö näin muuten otetaan maakea tässä. Ei mahu. Ei arvaan muuten. Nopea. Noniin, mulla on Curse of Vanishing. Kukaan ei vaan tiedä, että ne on Curse of Vanishing. On myös työpöytiä ja kaikkea täältä. Tää tulee pattu. No mitä miettiä sitä entrance? Okei, Ansku. Ettekö tuota? Katsotaan toi vedellä. Rikotaan nää, sit laitetaan tohon takas. Ole hyvä. Buked. Raget. Bakuet. Ai, just ihan.
Joo. Mä haastoin Greindali 1-1 taisteluun, mutta se tulisi olemaan minun elämäni suurin virhe. Tuutko sä tänne vaan leikit kuolemaan? No, siis mä luulen olla niinku Larro. Ihan sama, anna palaa. Anna sun parasta. Piper. Ei, anna mulle sun parasta. Mä en aikonut vielä luovuttaa. Myöskin tennet fullit. Päätin myöskin ottaa 2 pelaajaa lisää megatiimiin. Mutta mitä en aavistanut, että mitä tulisi tapahtumaan myöhemmin. Mä arvasin, että jotain on pielessä. Okei. Kaikki muuttui, kunnes eräs henkilö tuli käymään. No, voimme fightaa tuolla maan pinnalla, please. Ai, haluatko sä fightaa mua yksin vai? Ei kun, no ei ehkä. No, joo. Okei, mä annan sulle tämmösen diilin, koska mä en halua olla kauhean ilkeä, kun mä oon sut jo tappanut 2. Joo. Mä annan sulle nyt chanssin karata täältä sun baseista, lähteä maan pinnalle ja lähteä karkuun ja käydä hakemaan ne sun joukot. Joo, no... Ja sitten fightaa sitten, kun oot valmis. On se sitten yli huomenna tai tänään. Joo. Tää on, siis mä annan sulle 10 sekuntia aikaa. Mitä? Ai 10? 1, 2... No, Mene maan pinnalle. Mä annan... En mä saa runnaa. Okei, toimii se noinkin. Yeah. Ja nyt alkaa mun hauskuuden vuoro. Äijä, mä annan sulle chanssin, juoksen toi. Mä tiedän, että mä oon sanonut sulle, että taistele vastaan, mä annan sulle chanssin nyt lähteä mua karkuun, että sä voit koko sun joukot, äijä. Ja toteemi offhandiin mä suosittelisin sua todella kovasti. Ja mun masa tekee sen verran damagea, että... Ei, nyt mä suosittelen vaan, että sä lähdet. Karkaat vaan multa ja kokoot sun joukkoon ja tuut sit yrittää uudelleen. Okei. Asu, koska mä en tiedä paljon tää tekee damagea ja mä en oikein haluis yrittää, mut pitää kerran sua masea. Haluan odottaa, että sä niinku voit todistaa itses niiden sun armeijan kanssa, mitä sä oot kasannut. Vaikka mä tiedän, että no yhdet tyypit äsken petrejassut ja liikkas sun koorit, niin silti. Mä annan sulle tämän mahdollisuuden, okei? Mä käännyn nyt ympäri. Ja seuraavan kerran kun me nähdään, mä toivon, että sulla on sun joukot mukana. Koska sit mä en oo näin armollinen, mä vaan tapan teet sit suoraan. Mä käännyn nyt ympäri ja annan sulle. Mä oon ottanut fightia. Sille ei muuten oo invisi, sille ei oo invisi. Antakaa palaa. Hyvä. Ei Greinda. Porukkaa. Oi. Okei. Oho. Okei. Varo. Vaakeli. Varo Ansku. Kukaan ei kuitenkaan. Sillä on reissi. Se on vaikea osua sun vastaan. Vaikea osua. Me yksin aina me